Oikein hyvää iltaa teille kaikille ja tervetuloa Tuokio kanssamme ohjelman pariin. Tällä kertaa Raamatun sanana olen ajatellut käsitellä kolmea eri huonetta. Oikeastaan olen inspiroitunut sellaisesta elokuvasta, jonka nimi on Melankolian kolme huonetta. Sillä ei ole mitään tekemistä tämän illan sanan kanssa muuta kuin nimenä. Ja minuakin on puhutellut Raamatun kolme huonetta. Ne eivät ole melankolian huoneita, ei mitään alakuloa, vaan ne ovat hyviä huoneita. Ja ensimmäinen huone on nimeltään Jumalan huone, Betel. Ensimmäisen Mooseksen kirjan 28. luvussa on tällainen kohta, luen vain muutaman jakeen. Ensimmäisen Mooseksen kirjan 28. luku ja jakeesta 10 paria että eteenpäin. Niin Jaakob lähti Beersebasta mennäkseen Harraniin. Ja hän osui erääseen paikkaan, johon yöpyi, sillä aurinko oli laskenut, ja hän otti sen paikan kivistä yhden, pani sen päänsä alaiseksi ja asettui nukkumaan siihen paikkaan. Niin hän näki unta, ja katso, maan päälle oli asetettu tikapuut, joiden pää ulottui taivaaseen, ja katso, Jumalan enkelit kulkivat niitä myöten ylös ja alas. Ja katso, Herra seisoi hänen edessään ja sanoi: Minä olen Herra, sinun isäsi, Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala. Tämän maan, jonka päällä sinä makaat, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi. Ja sinun jälkeläistesi paljous on oleva kuin maan tomu, ja sinä leviät länteen ja itään, pohjoiseen ja etelään. Ja sinussa ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Ja katso, minä olen sinun kanssasi, ja varjelen sinua, missä ikinä kuljet. Ja saatan sinut takaisin tähän maahan, sillä minä en jätä sinua ennen kuin olen toteuttanut sen, minkä minä olen sinulle puhunut. Tämä oli niin mahtava uni ja niin mahtava kokemus tälle Jaakobille, että sanotaan, että hän kutsui paikan Beeteliksi. Ja se on suomeksi Jumalan huone. Hän sanoi, että Herra on totisesti tässä paikassa, enkä minä sitä tiennyt. Kuinka peljättävä onkaan tämä paikka, tässä on varmasti Jumalan huone ja taivaan portti. Vähän taustoja tälle Jumalan huoneelle. Jaakob, patriarkka Jaakob, oli pakomatkalla. Hän oli hyvin katalasti pettänyt jo sokeutunutta vanhaa isänsä Iisakia. Esiintyen Eesauna, vanhempana veljenään, oli sillä tavalla lavastanut tilanteen, että sokea isä häntä tunnustellessaan luuli, että kysymys on Eesausta ja sanoikin ne kuuluiset sanat, että ääni on Jaakobin ääni, kädet on Eesaun kädet, kun kädet oli verhottu käsivarret sellaisella karvalla, että luuli Eesa oli semmoinen karvainen mies. Jaakob oli pettänyt isänsä ja tällä petoksella saanut tämän Eesaulle kuuluvan esikoissiunauksen. Äiti oli tässä asiassa auttanut ja äiti auttoi myöskin tälle pakomatkalle. Tämä on vanhaa elämää. Hyvin kauan sitten tapahtunutta asiaa. Mutta tämä minusta jotenkin mahtavalla tavalla kuvaa kuitenkin Jumalan rakkautta kadonnutta ihmistä kohtaan ja langennutta ihmistä kohtaan. Että Jumala oli valinnut tämän Jaakobin, niin Jumala ei hylännyt häntä. Ja me voitaisiin ajatella, että kun hän on tällaisella pakomatkalla ja sitten Jumala hänelle ilmestyy tässä tapauksessa unessa, niin voitaisiin helposti ajatella, että Jumala sanoisi oikein kovia sanoja, että kuule nyt sinut on nähty ja turhaan pakenet ja nyt jäit kiinni. Mutta kun Jumala pysäyttää ihmisen, niin hän ei tarvitse käyttää tällaisia keinoja. Ei kiristystä, ei uhkauksia. Hän tietää meistä kaiken. Ja ajattele, miten kauniisti hän alkaa puhua Jaakobille. Hän esittäytyy, että minä olen sun isäsi Jumala. Siinä vaiheessa varmaan jo Jaakob pelästyy siinä unessaan, että hirveää, nyt Jumala on tullut todella mulle kostamaan. Mutta ei, Jumala sanoo, että minä olen sun isäs, Iisaki ja hänen isänsä, Abrahamin Jumala. Ja sitten Jumala kertoo, että minä tahdon siunut, mä annan tämän paikan sulle, missä sä nyt makaat ja tämän maa-alueen. Puhutaan siis konkreettisesti Israelin maasta. Jaakobin nimeksen tuli myöhemmin Israel. Ja sitten luvataan, että sun siemenessäsi, eli sun jälkeläisessäsi, kaikki kansakunnat tulee siunatuiksi. Tämä on jotenkin minusta mahtavaa, että Jumala valitsi kantaisen Jaakobin. Et kun Jumala valitsee, hän valitsee aina niin kuin sen surkeamman. Hän valitsi tämän langenneen Jaakobin Israelin kantaisäksi. Ja tämä, hän,
Tämä sana, että sinun siemenessäsi, se tarkoittaa Jeesusta Kristusta. Hänessä. Hän syntyi tästä suvusta sitten paljon paljon myöhemmin. Jaakobille syntyi muun muassa Juuda-niminen mies ja poika, joka merkitsee suomeksi se nimi, minä ylistän Herraa. Ja tästä Juudan suvusta syntyi meille sitten aikanaan Messias. Eli Jumala antaa tällaisen lupauksen, joka kattaa koko maailman kansat. Ei ole ihme, että Jaakob vähän säikähti ja koki, että Jumalan huone on tässä. Ja uskallan sanoa, että Jumalan huone tänäkään päivänä ei ole jokin määrätty pelkästään, jokin määrätty kirkkorakennus tai rukoushuone, jonne me vartavasti menemme kohtaamaan Jumalaa. Toki hän on siellä, missä hänen sanansa julistetaan ja häntä rukoillaan. Mutta Jumalan huone on siellä, missä syntinen langennut ihminen kohtaa Jumalansa Jeesuksen Kristuksen meidän vapahtajamme kautta. Se on totisesti Jumalan huone ja taivaan portti. Tällainen kokemus tällä kantaisällä oli. Ja hän pani oikein kiven siihen merkiksi. Ja tämä on nyt se paikka, missä hän sai Jumalansa kohdata. Onhan sinullakin tällaisia paikkoja. Jos olet rukoileva ihminen, niin varmasti sinulla on oikein sellainen lempipaikka kodissasikin, jossa rukoilet mielelläsi. Ja sulla on ollut elämässä sellaisia tärkeitä käännekohtia, jolloin oikein erikoisesti olet kokenut Jumalan huolenpitoa ja Jumalan ihmeellistä vastausta sinun rukouksiisi. Ja se voi ajatella, että tämä on oikein se Jumalan huone ja taivaan portti. Tämä on minun Beettelini. Mutta meillä on se Beettel, eli Jumalan huone, jokaisella sisimmässämme, koska Jumala meille puhuu sisimpään sanansa kautta ja pyhän henkensä kautta. Tämä oli siis Jumalan huone Beettel. Toinen näistä kolmesta huoneesta löytyy täältä profeetta Miikan kirjasta. Ja se on oikeastaan itse asiassa näitä jouluun liittyviä profetioita. Tämä Beettel tarkoittaa, Beet on siis huone ja El on Jumala. Nämä kaikki löytyy Raamatun täältä alaviitteistä. Näiden Raamatun sivujen alaosasta ei tarvitse sen kummempaa hebrean kurssia käydä. Profeetta Miikan kirja 5. luku ja 1. jae. Mutta sinä Beetlehem, Efrata, joka olet vähäinen olemaan Juudan sukujen joukossa, sinusta minulle tulee se, joka on oleva hallitsija Israelissa, jonka alkuperä on muinaisuudesta, iankaikkisista ajoista. Profeetta Miika ennustaa, että Jeesus on syntyvä Beetlehemissä. Beet on edelleen huone, lehem on leipä. Nyt puhutaan leipähuoneesta. Beetlehem, leipähuone. Sinä Beetlehem, leipähuone. Ja vielä Efratassa oleva Beetlehem, pikkuinen. Ihan se erotukseksi toisesta Beetlehemistä, niin tämä pieni, vähäinen tulee olemaan se, josta syntyy hallitsija, jonka alkuperä on muinaisuudesta. Profeetta Miika tässä ennustaa Jeesuksen jumaluuden. Profeetta Jesajan kautta tulee se profetia, että neitsyt tulee raskaksi ja synnyttää pojan, ja sinun on annettava hänelle nimi Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Jesaja ilmoittaa Jeesuksen inhimillisen puolen, ja Miika ilmoittaa, että hän on Jumala. Ihmeellinen Raamatun ilmoitus. Beet-el, Jumalan huone, jossa Jumalaa ja veljeänsä, lähinnä veljeänsä pakeneva Jaakob, kohtaa elävän Jumala. Vuosisatoja paljon myöhemmin profeetta Miika ennustaa tästä leiväntalosta, leipähuoneesta, että siellä syntyy Messias. Ja kolmas huone löytyy Johanneksen evankeliumin 5. luvusta, nimeltään Betesda. Siinäkin on tämä alkuliite, alkubeet, joka tarkoittaa huonetta. Ja jotenkin nämä Raamatun ihan sanat, tällaiset alkukielen sanatkin saattavat joskus kovasti avata tätä Raamatun ilmoitusta ja alkaa puhutella. Meillä on jokaisella sellainen oma erikoismieltymyksemme, ja minä olen mieltynyt näihin sanoihin ja ilmaisuihin, niin joskus se avaa niin valtavasti tämä sanan merkitys, niin kuin koko sitä tapahtumaa, joka siihen liitetään. Täällä Johanneksen evankeliumin 5. luvussa kerrotaan, että siellä Jerusalemissa on lammasportin luona lammikko, jonka nimi hebrean kielellä on Beetesda. Se taas merkitsee armon huonetta.
ja sen reunalla on 5 pylväskäytävää. Niissä makasi suuri joukko sairaita, sokeita, rampoja ja näivetystautisia, jotka odottivat veden liikuttamista. Uskottiin nimittäin, että kun se vesi siinä lähteessä kuohahtaa, niin joka silloin ensimmäisenä ehtii, niin tulee terveeksi. Ja nykyäänkin Jerusalemissa on Marian lähde, muinainen Giihon, joka suomeksi merkitsee ulos syöksyvää kuohuvaa, josta kuohahteleva vesi virtaa Hiskian kaivamaa tunnelia myöten Siiloan lammikkoon. Monet tutkijat ovat sitä mieltä, että tämä juuri on sitten se Betesdan lähde. Mutta puhutaan tästä huoneesta. Me olemme puhuneet Jumalan huoneesta, leivän huoneesta. Ja nyt tämä on armon huone nimeltään. Mielestäni se nimi tässä tapauksessa oli kuitenkin harhaan johtava, sillä armoa ei tuon lammikon äärellä tunnettu. Se oli kilpailua. Kuka ensimmäiseksi ehti sinne lähteelle, hänen oletettiin parantuvan. Mutta sitten erään kerran kävi niin, että tuolle temppelialueelle tuli tämä itse elämän leipä, tämä itse armo, Jeesus Kristus, josta sanotaan, että hän on täynnä armoa ja totuutta. Ja hän kulkee niillä pylväskäytävien niitä välejä siellä ja näkee nämä monet sairaat. Ja hän tulee juuri tämän yhden miehen kohdalle, joka täällä Betesdan armon huoneen lammikolla on sairastanut ja peräti 38 vuotta. Toki siellä oli paljon muitakin sairaita, mutta Jeesus tulee juuri hänen kohdalleen ja kysyy häneltä, tahdotko tulla terveeksi? Meidän mielestämme se kysymys saattaa olla turha, tottahan tämä mies tahtoi. Mutta Jeesus tiesi, että tätä sairauttakin kipeämpi asia on tämän miehen omassa sisimmässä oleva äärimmäisen suuri yksinäisyys. Ja minusta on mahtavaa, että tänäkin päivänä Jeesus Pyhän Henkensä kautta kysyy meitä asioita. Hän ei tule kenenkään luo väkivalloin. Ei väkisin pelasta, ei väkisin paranna, ei väkisin irroita meidän riippuvuuksistamme, vaan hän kysyy, tahdotko. Ja kun hän kysyy, niin me saamme puhua asioimme hänelle juuri niin kuin me koemme. Tämäkin mies sanoi, että minulla ei ole ketään, joka veisi minut tuohon lähteeseen. Ajattelin, että hän oli joutunut katsomaan sivusta, kun aina jollekulle joku omainen tuli. Joku läheinen tuli, joka raahasi sen potilaan sinne lähteeseen. Mutta hänen luokseen ei koskaan tullut ketään. Jeesus tulee juuri sen ihmisen luokse, joka kipeimmin häntä tarvitsee. Toki kaikkien luo. Mutta tämä oli yllätyksen päivä, armon päivä tämän miehen elämässä. Betesda, armon huone, muuttui hänelle todelliseksi armon huoneeksi, kun hän sai kohdata Jeesuksen. Hän sai kertoa, että mulla ei ole ketään. Jeesus ei sanonut, että no mennään me nyt yhdessä tuohon, odotetaan, kun se seuraavan kerran kuohahtaa, niin sitten mennään. Jeesus ei tarvitse tällaisia kuohahduksia, ei tällaisia uskomuksia, vaan sana, Jeesuksen sana on se, joka parantaa. Jeesus sanoi, nouse, ota vuoteesi ja käy. Ja se vuode oli sellainen vuoden matto, ei suinkaan mikään paksu bonnelpatti taikka sellainen raskasrakenteinen sänky. Mies ottaa sen kainalonsa ja menee heti pyhäkköön. Vuosikymmenet hän on katsonut, kun siitä mentiin temppelialueelle. Hän varsin hyvin tiesi, että hän ei sinne koskaan voi mennä. Se oli lammasportin lähellä, niin kuin luimme, tämä lammikko ja tämä alue, tämä Betesda. Siinä nähtiin aina, kun lampaita vietiin, niitä uhrilampaita sinne temppelialueelle uhrattavaksi. Erään kerran tulee itse Jumalan uhrikaritsa Jeesus Kristus ja muuttaa tämän miehen kärsimyksen iloksi. Tottahan hän menee temppeliin iloisena. Siellä ovatkin vastassa kirjanoppineet ja fariseukset, jotka eivät ollenkaan iloitse siitä, että tämä mies kävelee, vaan heitä vain vaivaa se, että hän kantaa vuodetta, kun on kysymyksessä sapatti. Me voimme ajatella, että kyllä ne on ihmeellisiä ihmisiä nuo. On ne ollut sitten ahdasmielisiä ja ymmärtämättömiä, ne tuon ajan fariseukset. Mutta kyllä me itsessämmekin saamme katsoa sillä tavalla totuutta silmiin, että pohtia, että olemmeko siinä joukossa, joka haluaa vaikuttaa parantavasti ihmisten elämää? Haluammeko Jeesuksen kanssa olla auttamassa ihmisiä vai tuijotammeko aivan epäolennaisen ihmisessä? Ei se ihmisen ulkonäkö
eikä monet hänen ulkoiset tottumuksensakaan ihan heti muutu, kun hän uskoon tulee. Mutta Jeesus on häntä jo koskettanut, ja kun hän temppeliin tulee, niin hänellä on lupa tulla sellaisena kuin hän on. Jumalan temppeli, Jumalan seurakunta, kristillinen seurakunta, sen tulee olla todellinen Betesda, Betesda, armon huone. Se on Betel, Jumalan huone. Se on myöskin Betlehem, leipähuone, jossa tarjotaan elämän leipää Jumalan sanaa. Ennen kaikkea sen tulee olla armon huone. Jos sinä tänään koet itsesi juuri tuollaiseksi yksinäiseksi, siinäkin mielestä kukaan ei ole auttamassa sinua näissä hengellisissä asioissa. Sulla on kysymyksiä ja sulla on paljon niin kuin semmoisia ratkaisemattomia ongelmia näihin hengellisikin asioihin, mutta ei keltään voi kysyä. Kukaan ei vastaa. Et tunne ketään, joka osaisi tai haluaisi vastata. Esitä kysymyksesi Jeesukselle. Rukoilen avaa Raamattu. Ja ne vastaukset tulee sieltä, ja Herra johdattaa myöskin lähimmäisiä sinun elämääsi. Saat ihan rohkeasti tuntemiltasi uskovilta käydä kysymässä asioita, ja voit kulkea seurakunnissa, etsiä itselle sellaista paikkaa, jossa sun mielestä annetaan oikeita vastauksia, jossa sä löydät lähimmäisen, joka kulkee sinun rinnallasi ja avaa sinulle todella tietä. Me tarvitsemme toinen toisiamme. Jumala on sitä varten kristillisen seurakunnan perustanut, että Kristus on sen pää ja me olemme ruumis eri jäseniä ja eri jäsenet tarvitsevat toisiansa. Me haluamme olla omalta puoleltamme sinua auttamassa tien alkuun, Jeesus tien alkuun ja myöskin kulkemaan sillä tiellä. Nyt me rukoilemme yhdessä, että tässäkin hetkessä, tästäkin pienestä rukoushetkestä voisi muodostua tällainen Jumalan huone, Jumalan kohtaamisen paikka sinulle ja minulle. Rukoilemme yhdessä. Kiitos elävä Jumala, että kun sinä kohtaat meidät, sinä et tule syyttäen, etkä muistutelle menneistä, vaan sinä vain julistat sanaasi. Kerrot, kuka sinä olet, että sinä olet Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, ja kerrot, että Kristuksessa sinä haluat meitä siunata. Suurin siunaus on syntien anteeksi antamus ja iankaikkinen elämä. Kiitos Herra, että sinä tulit ihmiseksi. Suostuit syntymään tuohon vähäiseen Betlehemin kaupunkiin. Eivät ne tuon ajan asukkaat tienneet, että todellinen leipähuone siitä Betlehemistä tuli, kun sinä elämän leipä sinne synnyit. Kiitos Jeesus, että vielä kuljet tämänkin päivän Betesdojen, Betesdan lammikoiden äärellä. Tämänkin päivän yksinäisten ja sairaiden ihmisten keskellä ja haluat kutsua pelastukseen ja jopa parannatkin ihmisiä. Kiitos Jeesus, että saamme jättää toinen toisemme, ikään kuin kantaa toinen toisemme tässä rukouksessa sinun armollisiin käsiisi, niihin käsiin, jotka Golgatalla naulittiin ristiin, kun sinä Jeesus puolestamme kuolit. Kiitos Herra, että tässä ja nyt on totisesti Jumalan huone ja taivaan portti, kun pieni ihminen saa lähestyä suurta Jumalaa Jeesuksen vapahtajamme, välimiehemme kautta. Siunaa jokainen katsoja. Siunaa meidän alkava viikkomme, tulevat päivämme, Herra. Kiitos Jeesus, että sinä olet luvannut, niin kuin lupasit jo Jaakobille, että minä olen sinun kanssasi ja minä siunaan sinua, minä varjelen sinua, minne ikinä kuljetkin. Sä olet luvannut, Jeesus, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun saakka. Ja tämä sinun läsnäolosi tekee meidän arjestammekin juhlan. Kiitos, että saamme turvallisin mieli jäädä sinun käsiisi. Aamen.